Olen Elina Pietilä. Olen yrittäjä VPE-palvelut nimisessä yrityksessä. Ja me tuotamme henkilökohtaisen avustajan palveluita vaikeavammaisille palvelusetelimallilla. Ja tuotetaan sitä Merilapissa sekä muutamilla muilla paikkakunnilla ympäri Suomen. Suoritin johtamisen ja yritysjohtamisen erikoisammattitutkinnon yrittäjän oppisopimuksella ammattiopisto Lappiassa. Päädyin yrittäjäksi oikeastaan sattumalta. Minun miehellä oli toiminimiyritys ja liiketoiminnan kasvun myötä päätettiin yhdessä, että perustetaan osakeyhtiö. Minun toimialaksi tuli sosiaalipalvelut, joita alettiin tuottaa sen takia, että meillä oli läheisiä, jotka tarvitsi henkilökohtaisen avustajan palveluita. Ja ajateltiin, että yrityksenä me voitaisiin auttaa heitä näiden palveluiden vastaanottamisessa. Ja asiakasmäärien ja alaisten määrän kasvettua minusta tuli esimies. Ja siinä vaiheessa koin, että nyt alan tarvita apua siihen, että miten olla esimies. Yrittäjälle oppisopimus on todella tehokas tapa saada itsellensä uutta osaamista ja samalla pystyä kehittymään siinä omassa yritystoiminnassaan. Myös se, että sain suorittaa kaikki näytöt ja kaikki tehtävät suoraan omaan yritykseen, niin se auttoi selkeyttämään sitä oman yrityksen visiota, meidän strategiaa, ja se auttoi myös kehittämään meidän asiakkuuksia sekä minua itseään henkilöstöjohtajana. Kannattaa hyödyntää koulun opettajia ja sitä omaa mentoriaan, koska heiltä saa todella paljon arvokasta palautetta omaan yritystoimintaan. Olen Seppo Selmgren ja toimin myöskin mentorina. Elina on erinomainen esimerkki siitä, kuinka intuitio voidaan yhdistää oppimiseen. Ja Elinallahan on tällainen luontainen kyky kohdata asiakkaita ja myöskin henkilökuntaa. Mutta sitten kun siihen yhdistetään halu oppia, kyky ottaa mukaan asiantuntijoita sekä tällaisia työkaluja, joita loppujen lopuksi aina tarvitaan myöskin liiketoiminnassa ja auttamassa ja tekemässä sitten sitä toiminnasta tehokkaampaa. Ja Elina on kaikessa tässä onnistunut. Minulle oppisopimusopiskelu oli oikeastaan kaikesta paras vaihtoehto, koska päivätyön ohella mulla ei ollut mahdollisuutta lähteä opiskelemaan päiviksi, vaan minun piti olla yrityksen käytettävissä kuitenkin koko ajan. Ja sen takia muutaman opiskelupäivän järjestäminen kuukaudessa ei ollut niin suuri ongelma kuin se, että olisin ollut 8-4 pois. Oppisopimusopiskelu oli minun mielestä tosi hauskaa, verrattuna siihen, että olen istunut myös 3 vuotta koulun penkillä ja kyllä oppisopimuksella oli huomattavasti mukavampi opiskella.